Ei ole joutunut valittelemaan alaselkäkipuja ja muuta, vaan pystyy tekemään mitä haluaa. Mun nimi on Mauri de Mölder, mä oon tuore maailman ympäripurjehtija. Me purjehdittiin Tapio Lehtinen Sailing tiimissä tällä Galiana Witsekiro-veneellä Ocean Globe Race-nimisessä maailman ympäripurjehduskilpailussa. Täällä maailman ympäripurjehduksella mä huomasin, että alaselkä on tosi kipeä ja kyllä muitakin paikkoja sitten kolotti. Täällä veneessä on ollut tosi kyyryssä ja ollut välillä tosi vaikeissa asennoissa ja maannut puun kanssa pitkiäkin aikoja välillä. Niin heti hoidon jälkeen oli tosi ryhdikäs olo. Mun mielestä niin psyykkinen hyvinvointi liittyy hyvin vahvasti fyysiseen hyvinvointiin. Niin sit kun kroppa voi hyvin, niin mieli voi hyvin. Ja kyllä mä haluan pitää kehoni kunnossa. Niin kyllä mulla on sitten ollut hyvä fiilis myös mielessä. Nykyisin mä hakeudun vastaanotolle jo ennen kuin mulla tulee kipuja. Sillä tavalla saa ylläpidettyä sitä hyvää oloa ja sit se akuutti vaiva ei pääse ollenkaan muodostumaan. Parasta kiropraktikassa on se kevyt ja avoin olo sen hoidon jälkeen.